ette uskalla sanoa ääneen tai ette ehdi sanoa tai ette tiedä kenelle niitä osoittaa, niin tuolla takana kellon alla on kysymyslaatikko ja paperia ja kyniä, niin sinne voi myös jättää kysymyksiä. Ja in English, if there is someone who doesn't speak Finnish at all and you wish to have translation, there is Tia at back. She's available for translation, so if you can go to the back row and she'll be there helping you. Mutta muuten jatketaan suomeksi. Eli tosiaan näiden kahden kiinnostavan alustuksen jälkeen niin olette toivottavasti saaneet juteltua tuossa tai herännyt ajatuksia kahvitauon aikana ja päässeet niistä rupattelemaan muiden kanssa, niin otetaan nyt ensimmäiset ajatukset ja kysymykset. Täällä on Minna ja Tiina ja muillekin saa esittää kysymyksiä tai ihan vaan ajatuksia tai kommentteja, ei tarvitse kysyäkään, vaan ihan vaan omia mielipiteitään. Tiina on täällä heti innokkaana. Joo, mulla on kysymyksiä, mulla on pari vastausta. Multa kysyttiin tuossa tauolla kahta kysymystä, mä ajattelin, että mä sanon nää teille kaikille. Toinen on noihin meidän vesiprojekteihin liittyen, kun pysyttiin niiden asiakkaista ja kannattavuudesta. Käytännössä aina, jos meillä on vesiprojekti, niin se jää kannattavana pyörimään. Sinne jää tulonmuodostusmalli ja siinä on ylläpitomalli ja se on semmoinen malli, jolla voi palkata siihen huoltoa ja kirjanpitäjää ja laajentaa sitä. Esimerkiksi toi Minianan laitos, minkä mä näytin, niin siellä on laajennettu, että se vesiosuuskunta myy irtovettä kanistereissa, että se on siis tällä hetkellä kannattavaa liiketoimintaa. Se alkuinvestointi on ollut niin iso, että sen takaisinmaksuaika ei viitti edes laskea, mutta siinä on ollut sitä asiakkaana, kun se on mennyt köyhistä köyhimmille myös kehitysyhteistyöjärjestö. Mutta jos me keksitään semmoinen malli, jos on alkuinvestointi niin pieni, että se voi myös mikroluotottaa ja muuta, niin tässä voisi olla semmoiselle konsortiolle paikka, joka pystyisi rakentamaan sekä sen liiketoimintamallin että sen vesiratkaisun. Mutta ajattelin tähän asiakaskysymykseen vielä täydentää. Sitten toinen, Minna näytti noita niin kuin markkinoiden eri tulosegmenttejä, niin esimerkiksi Intiassa, jossa ei ole kauhean tiukkaa, mä käytän nyt sanaa gettoutumista niin, että siellä olisi köyhät tuossa ja rikkaat tuossa. Ja aika useissa muissakin maissa, niin kun me piirretään se meidän hankealue, niin sehän piirretään suurin piirtein maantieteellisesti ympyräksi tai joksikin muuksi muodoksi, jonka sisään jää keskiluokkaa ihan ilman muuta. Se meidän hyödynsaaja on se köyhystä köyhin, mutta näissä yhteisötyöpajoissa ja meidän kanssa yhdessä kehittämässä, niin siellä on valtion virkamiehet ja se keskiluokka, paikalliset yrittäjät, kaikki muutkin, että sillä tavalla, vaikka meidän työ kohdentuu köyhistä köyhimmille, niin meidän yhteistyökumppanit on ainakin sinne niin kuin keskimmäisiin tuloluokkiin asti olevia henkilöitä ja sitä kautta myös niin kuin se ekosysteemi on myös yritysten käytöstä. Et kaksi tällaista tarkennusta tuohon aamuun tuli mieleen ja ehkä nyt vastaukseen sijaan kysymyksiä. Ei ole kellään ajatuksia herännyt, kommentteja. Kaikki oli täysin selvää, ei mitään uutta, ihmeellistä, hämmentävää. Jos ei, niin ehkä, no sieltä löytyy yksi rokkelikko. Kiitos. Mä oon Hilla, arkkitehti Rudanko Kankkuselta, eli omasta pienestä yrityksestäni, joka tekee arkkitehtisuunnittelua kehitysyhteistyön avuksi, eli käytännössä kehittyvien yhteisöjen kanssa. Ja kysyisin sillä tavalla, mä oon vähän jo jutellutkin World Visionin ja Juha Järki ja Miikan kanssa, mutta että miten World Vision sit itse niin näkee, että missä vaiheessa yritykset vois olla tulossa mukaan näihin jo olemassa oleviin kehitysyhteistyöprojekteihin. Eli näin, että on tietysti on helppo ajatella, että yritys tuottaa jotakin tuotetta, joka on vastaus yhteisön tarpeeseen. Mutta että entä jos yritys tuottaisikin jotain semmoista strategiaa, jolla voitaisiin esimerkiksi yhdessä määritellä yhteisön tarpeita, yhdessä osallistaa sitä yhteisöä ja esimerkiksi suunnitella, tehdä kaupunkisuunnittelua tai yhteisön yhdyskunnan suunnittelua heidän kanssaan, niin olisiko tämmöinen mahdollista, että jo niin kuin hyvin alkuvaiheessa yritys osallistuisi? Kuka haluaa ottaa? Tervetuloa Weconomy Start -innovaatio-ohjelmaan. Siinä yritykset tulevat yhdessä yhteisöjen kanssa miettimään, että mitä siellä voisi tehdä. Siis tämä on nimenomaan tehty sitä varten, että yritykset pääsevät mukaan kehitysyhteistyöhön. Ja kuten näitte tästä meidän naivista videosta, niin sinnehän jää se ostar jäljelle. Niin me toivotaan, että kun kehitysyhteistyö loppuu, niin yritykset jää sinne alueille.
Noin muuten voisi sanoa, että siis se on täysin tapauskohtaista. Mehän yritetään nyt avata se meidän innovaatioekosysteemi ja se meidän tapa toimia sillä tavalla, että yritykset voi sinne tulla mukaan vähän riippuen siitä, mikä sen yhteisön tarve on ja mikä sen yrityksen tarjonta on. Tämähän on nyt koko tämän homman niin kuin ydin ja pihvi tässä koko asiassa. Sitähän me tässä teemme. Ja meidän ohjelman asiantuntija Miikka jatkaa tästä. Nämä kaikki kolme ohjelmaa, joita nyt on suunniteltu Weconomy Startin tavallaan kumppaniohjelmaksi, eli Kalpitia ja Ehtueva Sri Lankassa ja Intiassa, niin kaikki on semmoisessa vaiheessa, että niiden ensimmäinen viisivuotiskausi alkaa olla lopuillaan. Eli semmoinen peruspohjatyötä aina tehdään, eli kansalaisyhteiskunnan mobilisoiminen erilaisiksi kyläkehityskomiteoiksi, oma-apuryhmiksi, niin se on valmista. Samoin myös aika vahva yhteistyö paikallishallinnon kanssa ja muiden toimijoiden kanssa. Ja niin kuin tuossa Tiina aikaisemmin mainitsi, niin World Visionin ja samoin myöskin Suomen World Visionin ohjelmat kulkee tämmöisissä 5 vuoden sykleissä. Se kokonaiskesto on yleensä 15 vuotta ja 5 vuoden sykleissä mennään. Ja kaikilla näillä ohjelmilla on nyt ensimmäinen 5-vuotiskausi loppumaisillaan tai lähellä loppua. Jossa vaiheessa tehdään hyvin perusteellinen evaluaatio siitä ensimmäisestä 5 vuodesta. Ja evaluaation pohjalla käydään hyvin perusteellinen, siis melkein vuoden kestävä redesign-prosessi sen evaluaation pohjalta. Ja katsotaan aika perustavanlaatuisestikin, että ollaanko nyt menossa oikeaan suuntaan ja mitä tehdään seuraavalla 5-vuotiskaudella. Ja mä ajattelen, että kaikkien näiden ohjelmien kohdalla tämä momentum on erittäin hyvä juuri nyt. Eli jos se redesign-prosessi alkaa, no Kalpitiassa alkaa ensin ihan piankin, ja redesign tapahtuu seuraavan noin vuoden aikana kaikissa näissä, niin tämä olisi valtavan hyvä momentum suomalaisten yritystymmekin osallistua näihin keskusteluihin näiden kaikkien kolmen yhteisön kohdalla, jos tämä nyt on jonkinlainen vastaus, mutta niin uskon, että tervetuloa. Kiitos kysymyksestä ja kiitos Tiina ja Miikka. Tuliko tästä vielä esille jotain, mitä haluaisi sanoa ääneen? Mutta joka tapauksessa koko päivän ajan saatte esittää kysymyksiä, mielellään esittäkää niitä tai kommentoikaa, niin nyt päästetään ääneen. Jo. Miksi toi palo lyhytään mua silloin? Siellä takapenkissä hoidan asian. No niin. Nyt päästään ääneen siis Juha Erkki Mäntyniemi. Kiitoksia Maija. Huomenta kaikille. Niin kuin näkyy ja kuuluu, niin tässä rupeaa pikkasen niin kuin energiataso nousee. Ja Tiina ohjelmanjohtajana, kyllä meidän organisaatiosta energiaa löytyy. Ja kapulaa ei kädestä taho pois saada silloin, kun se antaa. Mutta mä oon niin kuin ehkä kotona oppinut sen, että naisille kannattaa antaa puheenvuoro ensiksi, että tämä meni ihan hyvin näin ja so far. Huomenta kaikille ja ehkä vähän mun taustoista. Mä yritän pysyä jotenkin näiden mikkien takana ja jos rupeaa ääni heiluu liikaa, niin Maija anna mulle sitten siitä mikki. Olen siis Juha-Erkki Mäntyniemi ja vedän globaalisti Weconomy Start-ohjelmaa. Mun tausta on telekom-bisneksessä. Mä oon lähes 21 vuotta ollut telekom-puolella Nokia Networksissa ja Nokia Siemens Networksissa. Vetänyt erilaisia tuotekehitys- ja teknologiakehityshankkeita globaalisti. Se on se, niin kuin se primääritausta eli tuotekehitysmaailma. Ja sieltä sitten siirryin aikanaan kestävän kehityksen polulle vähän sattuman kautta. Kiinnostui aiheesta, kun EU:n uudet direktiivit tuli voimaan ja muutettiin tuoteportfoliota vastaamaan uusia vaatimuksia. Vedin Nokian verkkoliiketoiminnan kestävän kehityksen asioita keskittyen lähinnä ympäristö asioihin ja sitten kun perustettiin Nokia Siemens Networks, eli laitettiin Networksin ja Siemenscomin organisaatiot yhteen, niin otin sitten vastuulle NSN:n kestävän kehityksen asiat, johon kuului ympäristöasiat ja loppuvaiheessa sosiaalinen vastuupuoli. Eli siinä mielessä mä oon niin kuin
vähän niin kuin kummajainen tässä kehitysyhteistyöalueella, ja vielä kun ottaa tämän ajan jakson, että mä oon aloittanut 1.10.2012, eli muutama kuukausi tässä katsottu, eli mulla on niin kuin sillä tavalla vielä ikään kuin tähän varsinaiseen kehitysyhteistyöhön oma etsikkoaika menossa ja opiskelu ja niin edelleen. Mutta mä uskon, että tämän Weconomy Startin kautta mä pystyn olemaan kyllä hyvä linkki vetämään yhteen näitä eri toimijoita oikealla tavalla. Tämä on tosi mielenkiintoinen alue ja odotan kyllä innolla, mitä me saamme yhdessä aikaiseksi. Ja niin kuin aamulla nähtiin, täällä pomppasi koko joukko yritysedustajia esille ja mikä oli todella hieno juttu, että tänne näin paljon yrityksiä on tullut kiinnostuneena tähän Weconomy-ohjelmaan. Meillä on Aallon osaamista täällä, meillä on Finpron osaamista, meillä on World Visionin osaamista, mutta mä haluaisin korostaa, että ennen kaikkea meillä on teidän kaikkien osaamista. Siis tässä huoneessa on huikea määrä tietoa. Mä tiedän sen, koska mä oon jutellut osan teidän kanssa, ja te olette osa toiminut jo pitkään ikään kuin näillä markkinoilla, ja teillä on erilaisia kokemuksia, ja paljon niin kuin sillä tavalla omakohtaista tietoa. Eli mä toivoisin, että me saataisiin tästä puheenvuorosta mahdollisimman interaktiivinen. Keskeyttäkää, heittäkää kysymyksiä, jutellaan aiheesta. Mulla ei ole kuvia, kalvot on asia sisältöisiä. Mä luon sellaisen niin kuin kokonaiskuvan nyt, mitä tämä ohjelma on rungoltaan. Sitten Miikka menee tarkemmin näihin kohdealueisiin ja ikään kuin sukeltaa sitten syvemmälle. Ja voi olla niin kuin siinä mielessä se pihvi joidenkin teidän kannalta, että te haluatte kuulla, mitä siellä käytännössä näissä kohdealueissa on. Mutta lähdetään katsomaan tämä kokonaisuus nyt läpi. Mä käyn ihan tällaiset niin kuin perusasiat tässä puheenvuorossa. Mutta ennen kuin mennään kalvoihin ilman kuvia, niin pitää sitten vähän viihdettä olla. Mä näytän yhden videon, toivottavasti se nyt pyörii. Tämä on mun mielestä loistava kuvaus siitä innovaatiopotentiaalista, mitä näillä markkinoilla on ja näissä yhteisöissä on. Ja tätä innovaatiopotentiaalia meidän täytyy yhdessä lähteä ikään kuin kasvattamaan ja viemään eteenpäin. Tämä voi olla vähän naivi esimerkki, mutta tämä on yksinkertaisuudessaan minusta kiva. Kiva, niin otan sen tähän alkuun. San Vicente, San Pedro y la Mona. Y siempre alam mo na mga nitong lugar, squatter area, tabing rilis, dikit-dikit ang bahay. Madilim ka lang rito sa lugar ko na to. Wala kami dito sa loob, lagi kami sa labas. Nadadapa kasi, madilim, yung dadaanan, hindi mo alam, may nakaharap. Tutulog na lang ako, lailaw eh. Ang tawag nila sa akin dito eh, si Mang Dimi Solar. Napaliwanag ko yung mga bahay nila madilim. Pupuntas ka ng yero, lalagay mo yung bote, lagyan mo siya ng sealant bago lagyan mo siya ng tubig na mineral, saka lagyan ng sunrocks. Bago kabit mo sa bahay, lagyan mo sealant mo para hindi tumulo. Ganyan lang kasimple yun. Dati yung gayon tukadilim nung bago pagkakabitan. Ngayon, nung kapitan mo na, ito na ang liwanag niya. Yan ang liwanag. Bumili po ako kasi bote lang, tubig. Maliwanag na yung bahay mo. Bumaba yung ano ko, binayaran ko ngayon. Simula na makabita na ako dito. At saka itong solar bottle bag na to, hindi mainit. Dahil sa bote na yan, sa solar na bote na yan, gumanda ang araw namin. Ang nalagyan na namin ito ay bali 643. Gusto nga namin tumituloy para marami nga matulungan mga tao rin na ano, yung maliwanag ang mga bahay nila mo dilim. Parang katulad na rin ng bumbilya. Sa akin natin nakakalimutan na pakinabangan na ngayon. Kaliwanag nga sa bahay!
Eli yksinkertainen esimerkki, tietysti tästä nyt on aika pitkä matka vielä yhteistyöhön suomalaisten yritysten kanssa ja niin edelleen, mutta että tavallaan niin kuin, siis se, mitä yhteys tapahtuu, miten siellä pohditaan niitä omia haasteita, miten niihin löydetään innovatiivisia ratkaisuja, niin meillä on huikea mahdollisuus tässä tehdä upeaa yhteistyötä paikallisten vähävarasten yhteisöjen kanssa. Okei, lähdetään käymään läpi tätä ohjelmaa. Ohjelma on vuoden mittainen hanke, ja kuten Tiinakin taisi tuossa jo aikaisemmin sanoa, niin meillä on tarkoitus laajentaa tätä hanketta sitten tästä vuodesta eteenpäin, eli tässä tehdään niin kuin jatkuva prosessi. Vuoden päästä jatketaan uudella hankkeella. Voi olla, että otetaan jo rinnalle jotain jännää uutta matkan varrella. Katsotaan, miten tämä lähtee tästä kehittymään ja miten, minkälaisia yrityksiä tähän tulee ja miten resurssit saadaan riittämään. Tämä on World Visionin koordinoima yhteistyössä Aalto yliopiston Finpron kanssa. Me ollaan kumppaneita. Tämä on hanke, jossa tasavertaisesti lähdetään miettimään paikallisten köyhien yhteisöjen kanssa heidän ongelmia. Lähdetään ikään kuin bottom-up liikkeelle. Katsotaan, mitkä on ne tarpeet, mihin pitäisi tuoda ratkaisuja, jotta voidaan poistaa köyhien alueiden sosiaalisia, taloudellisia tai ympäristöllisiä ongelmia. Eli se on se lähtökohta, ja tasavertaisuus on tosi tärkeä elementti. Me ei lähdetä viemään suomalaista teknologiaa ja osaamista yksisuuntaisesti, vaan me tehdään sitä yhteistyössä. Eli tämä ei ole mikään perinteinen viennin edistämishanke, tämä ei ole mikään perinteinen puhdas kehitysyhteistyöhanke. Tämä on yhteistyökuvio, jossa hyvin monet tahot toimii yhdessä, ja siihen meidän täytyy luoda hyvä toimiva malli, jotta me saadaan kaikkien vahvuudet tuotua mukaan. Me aloitetaan Intiasta, Sri Lankasta, kolme kohdetta. Miikka jo jonkun verran referoikin. Slummialue Intiassa, hyvin tyypillinen Indore-kaupunki. Slummialue, Indore on Delhin ja Mumbain välissä, suurin piirtein puolessa välissä. Sri Lankassa on kaksi kohdetta. Kaunis niemimaa-alue Sri Lankan Kalpitian alueella, joka on Länsi-Sri Lankassa. Siellä on kalastusta, paljon turismia, kasvaa turismia. Siellä on suolateollisuutta, maanviljelyä ja niin edelleen. Sitten keskellä Sri Lankaa on Ehetuveva, joka on sitten tämmöinen hyvin tyypillinen maalaisyhteisö, köyhä maalaisyhteisö. Ja näistä lähdetään liikkeelle, vuoden aikana edetään kutakuinkin tällaisen rungon kautta. Jos nostetaan esille keskeiset niin kuin ikään kuin työhetket tai missä me niin kuin kääritään hihat ja ollaan kädet savessa, niin meillä on kaksi kenttämatkaa. Toinen tapahtuu maaliskuussa, toinen tapahtuu elo-syyskuun aikaan. Ajankohdat tarkentuu tarkemmin vähän myöhemmin. Sitten näiden kenttämatkojen, jotka on niin kuin todella yhteistyötä, käytännön tekemistä paikallisten yhteisöjen kanssa ja eri sidosryhmien kanssa, me näiden reissujen välillä tehdään erilaisia suunnitteluja, työpajatoimenpiteitä. Katsotaan tämän kuvan avulla, mistä tämä koostuu. Eli meillä on seminaareja, meillä on työpajoja, sitten meillä on nämä kenttämatkat. Tämän päivän jälkeen me lähdetään valitsemaan ensimmäisiä yrityksiä. Itse asiassa ensimmäiset yritykset on jo ilmoittautuneet matkaan. Tärkeä päivämäärä, joka tulee tuossa myöhemminkin vielä esille, on 4. helmikuuta. Eli siihen asti on aikaikkuna auki yrityksille ilmoittautua, hakeutua mukaan tähän ohjelmaan. Sitten kyseisellä viikolla, 4. helmikuuta maanantaipäivä, kyseisellä viikolla me teemme viimeiset valinnat yritysten suhteen, keiden kanssa tässä lähdetään yhteistyöhön. Mutta näistä käytännön asioista tulee hetken päästä lisää. Sen jälkeen, kun me ollaan valittu yritykset, me lähdetään ikään kuin orientoitumaan ensimmäiselle matkalle, joka on viikon reissu, riippuen yrityksestä, joko Intiaan tai Sri Lankaan valittuun kohteeseen.
Me käymme läpi erilaisia kohdealueisiin liittyviä asioita, otetaan tarkempaa tietoa, käydään läpi tarkempaa tietoa kohdealueista, katsotaan yrityksen kapasiteettia, alustavia liikeideoita, liikesuunnitelmia, työstetään niitä eteenpäin, mietitään minkälaisia sidosryhmiä, minkälaisia kumppaneita mahdollisesti yritys tarvitsisi, jotta meillä on selkeä kuva siitä ikään kuin yrityksen kannalta tarvekartoituksesta, kun lähdetään ensimmäiselle matkalle. Ensimmäinen viikon matka maaliskuussa on luonteeltaan tällainen, niin kuin, miten se sanoisi, ensimmäinen kaste siihen yhteisöön, siihen alueeseen. Eli sinne lähdetään maistelemaan, haistelemaan, tunnustelemaan sen yhteisön elämää, elämän piiriä. Tavoite on se, että päästään hyvin käsiksi siihen, miten siellä kyseisessä valitussa yhteisössä ihmiset elävät, mitkä on heidän ongelmat, miten he käsittelevät niitä haasteita, mitä heidän alueellaan on. Ketkä siellä on keskeiset toimijat, miten päätökset syntyy sekä yhteisössä että sanotaanko kunnallisella, alueellisella tasolla, ministeriötasolla, minkälaisia hyödykevirtoja kyseessä yhteisössä on, minkälaisia rahavirtoja, miten siellä eletään. Mahdollisimman hyvä kuva ja kokonaiskuva. Eli ei lähdetä vielä sinne kattoon pelkästään sitä ikään kuin omaa toimialaa, vaan ollaan hyvin avoimin silmin viikon ajan siellä yhteisön keskellä ja yhteisön parissa. Ja kun on saatu tämä ensimmäinen ikään kuin kaste tehtyä, palataan takaisin Suomeen, aloitetaan työstämään eteenpäin niitä havaintoja, mitä me ekareissulla saatiin. Tehdään töitä about elokuuhun saakka, valmistellaan omia liiketoimintamalleja, omia liikeideoita eteenpäin, valmistellaan tarkkaan sitä, mitä me lähdemme konkreettisesti hakemaan seuraavalla pidemmällä työskentelyjaksolla kyseisessä kohteessa. Ja tämä jakso tulee olemaan noin 4 viikkoa, se voi olla jopa pidempikin, mutta se mitä nyt tähän asti on yritysten kanssa keskusteltu, niin 4 viikkoakin on aikamoisen haasteellinen tietysti monelle yritykselle laittaa resursseja pitkäaikaisesti kentälle tekemään näitä hommia. Mutta 4 viikosta lähdetään liikkeelle, koska lyhempikään se ei voi olla. On paljon tutkimustietoa siitä, että tämmöinen yhteisinnovointi, yhteisluonti sanan niin kuin oikeassa merkityksessä ei todellakaan tapahdu hetkessä. Ja tämä 4 viikkoakin plus tämä viikon matka maaliskuussa on kohtuullisen lyhyt aika, jos noin tutkimusten valossa katsotaan. Eli tämän sanotaan niin kuin maaliskuun ekareissun ja elokuun, syyskuun pidemmän reissun välillä tehdään pohjatyö. Me pidetään workshoppeja. Meillä on allokoitu noin 2,5 päivää workshoppeja tähän vaiheeseen. 2,5 päivää workshoppeja pidetään maaliskuun reissua aikaisemmin valmisteluworkshoppeina. Mutta lukumäärä ei ole tärkeä, me voidaan pitää tarvittaessa enemmänkin erilaisia työpajoja. Sisältö on olennaisin juttu. Ja se, että mä en väitä, että meillä olisi valmiina mietittynä kaikki sisällöt tämän ohjelman osalta. Näin ei ole. Meillä on ajatus siitä, meillä on hyvää osaamista Aallolla, meillä on hyvää osaamista sitä kautta Bob-markkinoille, globaaliin asiantuntijaverkostoon ja niin edelleen. Meillä on käsitys siitä, että minkä tyyppisiä asioita me haluamme käydä läpi, keskustella yritysten kanssa, parrata yrityksiä ja viedä asioita eteenpäin. Mutta se lopullinen sisältö, miten me toimitaan erilaisissa työpajoissa ja yhteistyössä, niin siihen otetaan erittäin mielellään yritysten näkemyksiä myös. Eli meidän täytyy pikkasen niin kuin yhdessä tehdä myös tätä sisältötyötä. Mutta me johdetaan sitä, me tuodaan niin kuin elementit pöytään ja katsotaan sitten ikään kuin yhdessä, että näin se sitten hoidetaan, että me saadaan kaikki siitä yhteisestä tekemisestä irti se, mitä me halutaan. Eli tämän kaiken valmistelun jälkeen ensimmäisen ja seuraavan reissun välillä me siirrytään
tähän pidempään kenttäjaksoon, joka on sitten se todella se konkreettinen ja tärkein jakso yritykselle toimia siellä yhteisössä. Ja siellä ollessa 4 viikon aikana työstetään eteenpäin identifioituja bisnesmalleja, ideoita, kontaktoidaan oikeisiin tai mahdollisiin potentiaalisiin kumppaneihin, kontaktoidaan eri viranomaistahoihin, joilta päätöksiä mahdollisesti kyseisen yrityksen asioiden eteenpäin viemiseen vaaditaan, tehdään yhteistyötä paikallisen yhteisön kanssa, pidetään työpajoja ja niin edelleen. Se, että miten se 4 viikkoa rakentuu, riippuu tietysti hyvin paljon siitä, että mikä on yrityksen, miten sanoisi, ikään kuin liikeidean kypsyys, yrityksen liiketoiminnan kypsyys. Meillä on startup-yrityksiä, jotka on hyvin alkuvaiheessa. Meillä on yrityksiä, joilla on hyvin etabloitunutta liiketoimintaa tämän kaltaisilla markkinoilla, mistä nyt puhutaan. Eli voi olla, että lähdemme tavoittelemaan jonkun yrityksen kanssa ihan konkreettista esimerkiksi pilotointia tämän 4 viikon aikana. Halutaan tehdä joku testikeissi. Implementoidaan jotakin, testataan se, katsotaan miten se toimii, katsotaan miten siihen se ekosysteemi ympärille rakentuu, miten se saadaan ikään kuin juurrutettua ja liiketoiminnallisesti kannattavaksi toiminnaksi. Ja startuppien aloittelevan yrityksen osalta tilanne on erilainen. Sinne lähdetään vähän ikään kuin avoimemmalla kirjalla liikkeelle. Mutta yrityskohtaisesti me katsotaan se, että miten me sitten toimitaan tämän pidemmän kenttäjakson aikana. Okei, sitten me palaamme takaisin jälleen Suomeen. Varmastikin intensiivisen, raskaan, antoisan työreissun jälkeen viimeistelemme suunnitelmia, teemme roadmappäystä, katsomme yksityiskohtaisemmin, että miten tästä lähdetään jalkauttamaan sitä liiketoimintaa, mitä ollaan kehitetty siihen asti tämän ohjelman puitteissa. Miten me lähdemme viemään asioita toteen. Ja koko ohjelman arvolupaus on se, että yrityksellä on selkeä kuva siitä, miten he näitä omia liiketoimintaideoita, liiketoimintasuunnitelmaa, miten he lähtee sitä viemään käytännössä kyseisille markkinoille. Miten se laitetaan käytännössä toimimaan. Eli tässä vuoden jaksolla me emme pääse varmaankaan siihen tilanteeseen, että meillä on niin kuin business jo, että se niin kuin lähtee ja se rullaa, vaan me tehdään tässä se kaikki pohjatyö, että tämän jälkeen meillä on kyky, yrityksellä on kyky lähteä viemään eteenpäin. Se on tietysti useamman vuoden juttu ennen kuin niin kuin liiketoiminta lähtee pyörimään. Te tiedätte varmasti sen paljon paremmin kuin minä, miten näillä markkinoilla mikä se on se aikajänne. Eli emme odota siinä mielessä liikoja tältä vuoden pätkältä, mutta että kuva siitä yhdessä luodusta liiketoimintasuunnitelman implementoinnista on olemassa ja selkeät suunnitelmat eteenpäin. Eli se, mitä yritys konkreettisesti tässä saa, on se, että yritykselle muodostuu läsnäolo kyseisillä markkinoilla, saavuttaa läsnäolon siellä, saavuttaa ja löytää kumppaniverkostot, ymmärtää rahoitushaasteet, mistä kyseisen liiketoiminnan käynnistämiselle löytyy erilaisia rahoitusmahdollisuuksia. Ja ylipäätään on hyvä käsitys ja syvällisempi käsitys siitä, miten nämä markkinat toimii. Hinnoittelusta. Tämä koko paketti, jos tähän otetaan Finpron liiketoimintakonsultaatio, joka on vaihtoehtoinen optional elementti, mutta jos se otetaan mukaan upfront, eli alusta asti, niin kustannus on noin 20 000 euroa.
Tämä pitää sisällään matkakulut yhteensä 5 plus viikon osalta, mutta vähintään 5 viikkoa kentällä, päivärahat, majoituskulut ja niin edelleen. World Visionin programmikulu, joka on noin 5000 euroa. Ja niin kuin Tiina puhui, niin tämä on hyvin kulupohjainen hinnoittelu ja on painettu niin alas tämä arvio, kun me vaan on pystytty. Ja sitten Finpron konsultointiosuus, joka tällä 6 000 panoksella, täällä nyt on Finpro-edustajat, Jusa ja kumppanit voi kommentoida, mutta alustavasti on mietitty, että 6 000 tällä hinnalla tulee noin 5 päivää konsultaatiota mukaan lukien, siis yrityskohtaista konsultaatiota mukaan lukien valmistelut ja purut ja kaikki siihen liittyvä työ. Mutta kuten sanottu, niin tämä on vaihtoehtoinen, että se on ihan yrityksen tilanteesta riippuen, että missä vaiheessa yritys on ja minkälaista yrityskohtaista liiketoimintakonsultaatiota tarvitaan, niin tätä voi joustavasti Finpron kanssa suunnitella. Laskutus tapahtuu siten, että nämä kulut 3 eri osassa, eli nämä matkustamiseen ja oleskeluun liittyvät kulut on oma kuluerä ja oma laskutus, ja sitten World Visionin programmikulu oma ja Finpro-yhteistyö omansa. Mutta karkeasti noin 20 000 tämä koko paketti, jos puhutaan tällä tasolla. Rahoitusta tälle voi hakea esimerkiksi Finpartnershipin toimesta. Finpartnershipin kanssa on keskusteltu. Onko täällä Finpartnershipin Hanna siellä? Niin on keskusteltu hankkeesta, ja tämä hanke sinällään täyttää kaikki ikään kuin ne Finpartnershipin kriteeristöt, kunhan sitten yrityksen täytyy hakea tätä itse, ja tietysti yrityksen sinällään täytyy täyttää tarvittavat kriteerit, mutta Finpartnership pystyy myöntämään 70% asti näistä kuluista rahoitusta. Aikataulu tämän suhteen menee sillä tavalla, että joka tällaista rahoituskanavaa harkitsee, niin kannattaa laittaa hakemus mahdollisimman nopeasti sisään ja rekisteröidä se. Tavoite on se, että helmi-maaliskuun aikana mahdollisimman aikaisessa vaiheessa Finpartnership käsittelee nämä ikään kuin omana istuntonaan ja laittaa eteenpäin mahdollisimman nopeasti ulkoministerille, joka sitten varsinaisen rahan myöntää. Eli tavoite on se, että maaliskuun alusta jo hakemukset menisivät sitten UM:lle. UM:ltä tulee rahoituspäätös kohtuullisen myöhään, se tulee viimeistään toukokuun aikana. Täällä on UM:n edustajia, varmaan voi tähän kommentoida. Mutta aikajänne on tämä. Mutta se, että kun saa Finpartnershipin käsittelyn käytyä läpi, niin siitä saa jo käsityksen siitä, että meneekö tämä niin kuin yrityksenä läpi ja onko tähän tätä kautta rahoitusta tulossa. Okei, otetaan kysymyksiä nyt, kun ei kukaan siellä hihku niin otetaan niitä lopussa. Vielä tästä niin kuin käytännön juttu ja muutama ihan lähitulevaisuuden asioista. Eli mä mainitsin tämän 4. helmikuuta viimeisenä hakupäivänä, ja sitten tämän 4. helmikuuta jälkeisen viikon aikana tai kyseisellä viikolla me tehdään päätös sitten viimeisistä yrityksistä, ketkä on tässä mukana. Jos ette ole ollut vielä yhteydessä, että voitte jättää kontaktitiedot, jos ihan vakavissanne harkitsette liittymistä joukkoon, niin voitte jättää tuonne rekisteröintitiskille kontaktitiedot tai sitten laittaa sähköpostia ville.välikoski@worldvision.fi. Ja me otetaan yhteyttä ja sovitaan keskustelut ja käydään asiat läpi. Se, miten yrityksiä valitaan, miten tavallaan se prosessi käydään, tämä ei ole mikään sellainen tick the box-tyyppinen juttu, että meillä on niin kuin checklista, että täytyy niin kuin tällaiset asiat täyttää, vaan me keskustelemalla käydään läpi yrityksen tavoitteita tämän hankkeen osalta. Keskeistä on se, että yritys sitoutuu siihen, että me lähdetään parantamaan köyhien alueiden elinolosuhteita kannattavalla liiketoiminnalla, innovoimalla yhteistyössä paikallisen yhteisön kanssa.
parannetaan köyhien olosuhteita, parannetaan lasten olosuhteita. World Vision on lapsijärjestö, eli lapset on meidän keskiössä. Ja se tulokulma on meillä tähän ohjelmaan, että yrityksien täytyy olla sitoutuneita tästä näkökulmasta tekemään töitä yhteistyössä. Siten, että kaikki hyötyy, mutta niin, että se on kannattavaa liiketoimintaa. Tämä ei ole tosiaankaan mitään hyväntekeväisyyttä, niin kuin alussa oli puhetta. Sopimukset, NDA:t pitää allekirjoittaa 11. helmikuuta saakka, että meillä on pelivaraa kaikkien visa ynnä muiden rokotusten ja paperitöiden suhteen liittyen ensimmäiseen kenttämatkaan, joka on aikataulutettu 16. maaliskuuta alkavaksi. Ja 16. maaliskuuta, kun lähdetään kentälle, meidän täytyy pitää valmistelevat työpajat ennen sitä. Ja näihin on suunniteltu alustavat päivämäärät 5.–6. maaliskuuta 1,5 päivää ja 12. maaliskuuta 1 päivä. Tänne on tulossa Intiasta ja Sri Lankasta paikallisia World Vision-ihmisiä mukaan näihin valmistelutyöpajoihin, jotta me saadaan siinä suora kontakti henkilöihin, jotka tulee sitten meidän kanssa työskentelemään World Visionin toimesta kyseisellä ensimmäisellä matkalla. Kiitos. Ja ennen kuin mä lopetan ja ennen kuin me keskustellaan enemmän ja katsotaan kysymyksiä läpi, niin mä haluan näyttää tämän kuvan. Vähän itse asiassa Minna pikkasen toi tätä omassa puheenvuorossaan esillekin, mutta tämä on se, miten mä sanon, se niin kuin mentaalinen lähtökohta tälle yhteistyölle. Eli jotta me päästään tästä initiation-vaiheesta tänne co-evolving-vaiheeseen, meidän pitää mennä täältä niin kuin alakautta. Meidän pitää olla avoimia, meidän pitää niin kuin panna itsemme avoimena pöytään. Meidän ei tarvitse hyväksyä kaikkia asioita, mitä me nähdään ja kuullaan, mutta meidän täytyy ymmärtää. Ja meidän pitää niin kuin olla todella avoimin mielin, jotta me saadaan tästä yhteistyöstä ja yhteisluonnista se kaikki irti, mitä me halutaan. Ja tämä minusta kuvaa hyvin tämä nuolikuva sitä, mitä tässä hankkeessa ajetaan eteenpäin. Eli mä kutsun tätä seikkailuksi, mutta tämä ei ole mikään sellainen seikkailu, että tänne lähdetään polttaa rahaa tuosta, vaan tämä on siis ihan oikeaa sisältöä, että totta kai tämä sillä lailla, mutta seikkailu tämä tulee olemaan, se on aivan varma. Et tervetuloa mukaan ja olisiko nyt kysymyksiä siellä? Joo, eli Marko Keskinen, Pajasoluissus on, eli Pajasoluissus tekee tämmöistä mobiilia tiedonkeruusoftaa. Esille kommentti, niin ja oikeasti tämä kasvumarkkinat, että ihmisiä nehän pitää ottaa haukkuun, kuitenkin kun vuoden puolella kuuluu. One, two. No niin, otetaan uusiksi. Eli Marko Keskinen ja Pajat Solutions Oy, joka siis tekee tämmöistä mobiilia tiedonkeruusoftaa. Niin, olin sanomassa, että oikeasti kannattaa ottaa nämä kasvumarkkinat haltuun ihan niin kuin pelkästään tämmöistä sanotaan markkinataloudellisista syistä. Eli melkein alalla väittäisin, niin orgaaninen kasvuhan tulee semmoista paikoista kuin Intia ja Afrikka ja niin edelleen. Eli se vaan niin kuin esipuheena. Eli sikäli varmasti programmi on erittäin hyvä, mutta olisin kaivannut pikkusen skarpimpaan niin kuin nämä tavoitteen asetantaa. Eli miten te itse ajattelette, milloin tämä programmi on ikään kuin menestynyt, että se on hoidettu ok, että ajattelin, että tässä voisi olla jotain, että niin ja niin monta uutta liiketoimintakonseptia on ainakin määritelty, kenties testattu, kenties pilotoitu ja näin. Yritän myöskin hahmottaa, että jos ikään kuin omalla lafkalla on jo presenssiä, puhutaan niin paikallisista partnereista tai ihan niin tuotekehityksestäkin Intiassa, niin tämä todennäköisesti sitten ei ole ihan tarpeellinen, ellei nyt pysty sitä myymään, että tämä kuitenkin on tarpeellinen. Joo, tämä on hyvä kysymys. Tästä on keskusteltu paljon, että niin kun,
Ja tässä on niin kuin erilaisia, sanotaanko, näkökulmia, miten tähän asiaan juuri, mistä kysyit, niin suhtaudutaan. Toiset lähtee juuri tuosta, että pitää olla tak, tavoitteet. Me voidaan tehdä se niin, mutta me ei ole tehty sitä sillä tavalla, että me olisi pantu X yritystä, X liiketoimintasuunnitelmaa, joista Y on menestyneitä. Koska se on täysin hihasta vedetty arvio. Toki voidaan tehdä se, mutta tämä on ensimmäinen kerta, kun me ihan rehellisesti sanotaan, että me ei olla tehty tätä tällä tavalla ennen. Tämä on ensimmäinen kokeilu. Me halutaan ottaa tässä sillä tavalla realistinen ote, että me emme hypetä sillä, että me pystytään tästä nyt sanomaan, että tässä tulee niin kuin näin valtavasti hienoa, skarppia, hard facts menestystä, vaan lähdetään sillä mielin liikkeelle, että me ymmärretään, mitä me pyritään tekemään. Me pyritään osallistuvan yrityksen osalta uudella tavalla yhteisinnovoinnin kautta saavuttaa heidän ja heidän yrityksen liiketoimintasuunnitelmille konkreettinen etenemispolku liiketoiminnan käynnistämiseen. Se on se arvolupaus ikään kuin. Ja tässä tullaan sitten siihen, että hyvin paljon riippuu siitä, että mikä on yrityksen tilanne. Meillä on yrityksiä todellakin, jotka on hyvin jo etabloitunut monille markkinoille, osin tämän tyyppisille markkinoille. Ja heidän kanssaan mennään asioissa ihan eri tavalla eteenpäin kuin startupin kanssa. Ja voi hyvinkin olla, että yrityskohtaisesti me katsotaan sitten, että okei, tämä on, niin kuin, tämä on se meidän, tämän yrityksen osalta se tavoiteasetanta tarkasti sanottuna ja suunniteltuna. Että tämä on vähän tällainen, tässä on niin monenlaista nyt niin kuin ikään kuin mukaan tulijaa, että me ollaan vetty tähän se raja. Tämä on se meidän lupaus. Liiketoimintasuunnitelma on valmis implementointia varten. Mä voisin ihan pikkusen jatkaa vastauksesta. Voiko ohjelmasta olla hyötyä, jos on jo Intian markkinoilla? Jos poppitutkimusta on lukenut, niin se on oikeastaan tosi yleistä, että yritys on ollut jossain kehitysmaassa toimimassa vuosia, vuosikymmeniä ja sitten alkaa harkita näille vähävaraisille markkinoille menemistä. Et voihan olla Delhissä, muissa Intian suurkaupungeissa keskiluokan kanssa toiminut, mutta oikeastaan ei ole koskaan hirveästi tavannut ihmisiä, jotka eläisivät alle $5 vuodessa. Ja sehän vaikuttaa aika lailla niin kuin uudelta askeleelta monelle yritykselle, että joku Unileverit ja maailman suurimmat on tosiaan niin kuin tarvinnut moisia prosesseja ja tukea ottaakseen sen uuden askeleen. Että ehkä se voi olla silti hyödyllinen ohjelma. Tämä on, mä kuvasin tätä myös sillä tavalla, että tämä on hyvin turvallinen tapa lähteä mukaan kehittämään omaa liiketoimintaa uudella tavalla. Et meillä kuitenkin, niin kuin tuossa aikaisemmin alustuksessa on tullut esille, World Visionilla on valtavan hyvä läsnäolo köyhillä markkinoilla ja globaalisti ottaen. Ja se on se meidän tavoite koko tämän ohjelman puitteissa, että kun me saadaan tämä ensimmäisen kerran pyöräytettyä läpi, niin me lähdemme skaalaamaan tätä globaaliksi ohjelmaksi. Ja tämä skaalautuvuus on mahdollisuus myös yrityksille sillä tavalla, että me pystytään hyödyntämään, riippuen siitä, mikä siellä on se tuotepalvelu tai innovaatio, me pystytään hyödyntämään mahdollisesti World Visionin globaalia läsnäoloa ja verkostoa. Ja tietysti Finpro sitten omalla globaalilla presenssillään pystyy tuomaan sitä liiketoimintaosaamista niille, jotka sitä haluaa yrityskohtaisesti yhteistyössä tehdä ja hankkia. Ja Aalto ihan vastaavasti on globaali niin kuin tämän BOM-markkinaverkoston ja osaamisen osalta. Minna. Joo, mulla olisi semmoinen lisäkysymys tähän, että kun tämä on vuoden kestävä, tämä teidän vetämä, meidän yhteinen Weconomy Start-ohjelma, niin miten sitten sen vuoden jälkeen, niin onko silloin vielä myös tietyllä tavalla käytettävissä, ja oletan, että olisi nämä World Visionin paikalliset kontaktit, että tavallaan se ei lopu siihen tästä niin kuin yrityksen tai yrittäjän näkökulmasta. Kyllä, joo. Tämä on erittäin hyvä täsmennys. Näin nimenomaan on, että niin kuin tosiaan aikaisemmin alustuksessa puhuttiin
World Vision on ja pysyy esimerkiksi Intian markkinoilla. Me emme sieltä lähde mihinkään. Emmekä ole lähdössä Sri Lankastakaan. Eli siinä mielessä nyt tämä yhteistyö, mitä tässä käynnistetään, niin ne henkilöt ja se verkosto, mitä siellä nyt tänä päivänä on ja mitä siellä luodaan sitten ohjelman puitteissa yrityksen kannalta, niin se on siellä olemassa ja pysyy siellä, joka mun mielestä on äärimmäisen arvokasta, kun ajatellaan yrityksen kehittymistä eteenpäin ja orgaanista kasvua, mitä sanoit, ja mahdollista ikään kuin lisäkehittämistä ja yhteistyön tarvetta paikallisesti. Kiitos, Sarikuva ja Nuorten Akatemia, joka ei ole yritys. Olen täällä oppimassa ja verkottumassa noin muuten, mutta tuli mieleeni, ja tämä ei ole varmaan ollenkaan sitä, tätä ei ole sanottu ääneen, mutta minulla on jäänyt mieleen, että tässä tuntuisi siltä, että olisi painopiste tällaisilla uutta teknologiaa kehittävillä yrityksillä tai ylipäätänsä teknologiaa kehittävillä yrityksillä. Mä haluaisin vain tarkentaa, että onhan ohjelmassa tilaa myös palveluyrityksille, kun puhutaan palveluinnovaatioista, tai sitten tällaisille yhteistyölle, jos mukana on esimerkiksi hyvää teknologiaa. Mä mietin ihan koulutusta, kyllä, koulutusyrityksiä, kyllä, konsulttipalveluja, sen tyyppisiä tämmöistä niin kuin henkistä osaamista. Joo. Kiitos. Kyllä, ilman muuta on tilaa. Siis emme ole sulkeneet pois mitään ikään kuin tällaista teknologiapalvelukoulutuselementtiä, vaan päinvastoin nämä linkittyy yhteen. Et meillä on ollut hyviä keskusteluja yritysten kanssa, joissa yritys kehittää teknologiaa, mutta siihen tarvitaan koulutusta rinnalle. Ja se ekosysteemi, mitä pitää pystyä rakentamaan, niin on harvassa ne tuotteet, ratkaisut, teknologiat, jotka pystyttäisiin vaan heittämään jonnekin tällaiseen markkinaan, ja ne sieltä sitten ikään kuin kehittyisi itsestään eteenpäin. Kyllä se koulutus, ylläpito, siihen liittyvät palvelut on äärimmäisen tärkeä. Eli mä korostan sitä ekosysteemin rakentamista näillä markkinoilla, ja se on haasteellinen asia, mutta mä uskon, että tämän ohjelman puitteissa sitä pystytään hyvin tekemään sillä tavalla, että se business, mitä sinne lähdetään etabloimaan, tulee olemaan business, joka siellä myös säilyy ja kehittyy ja pysyy. Ilkka. Parilla sanalla vielä tuohon vastaan. Ehdoton kyllä on vastaus. Ainakin mun kehitysyhteistyöstä vastaavan näkökulmasta. Meillä on hyvin tärkeää, että Weconomy-ohjelma, tämä projekti myöskin niin kuin tukisi nuorten voimautumista ja nuorisotyöllisyyttä monella tavalla kaikessa, jos mahdollista. Ja tämmöinen nuorten voimautuminen, nuorten työllistyminen ja ammatillisten valmiuksien ja muutenkin elämänvalmiuksien kehittämiseen varmasti sen tyyppisen organisaation asiantuntemus olisi tervetullutta, jota sä itse edustat. Suvi Toivonen Brand Balance Oy:stä, päivää. Minulla on ollut ilo olla mukana tuossa Haitin jälleenrakennushankkeessa useamman vuoden. Ja siellä on tämmöisiä samantyyppisiä konsepteja tehty. Ja mä ilokseni huomasin sun toiseksi viimeisessä kalvossa pari erittäin tärkeää kohtaa, jota mä haluaisin korostaa. Juuri tässä. Eli tämä yhteistyössä kehittäminen ja yhteistyössä ideointi. Eli on otettava yritysten ehdottomasti huomioon ne paikalliset tarpeet ja paikalliset resurssit. Et näissä Haitin jälleenrakennushankkeissa ollaan opittu se, että hyvin moni yritys lähtee innokkaana mukaan auttamaan, mutta lopputuloksena on kuitenkin pelkkä vientieffortti. Ja se ei riitä todella. Eli täytyy ymmärtää todella syvällisesti niitä paikallisia yhteisöjä ja sitä koko paikallista rakennetta ja sitä taloutta. Eli olen todella iloinen, että tässä korostetaan näitä asioita, koska näihin useimmat aikaisemmat hankkeet on juuri kompastuneet. Kyllä, näin on. Tämä ei ole samppanen kilistely viennin edistämismatka, vaikka voi olla, että samppanioita kilistelläänkin jossain vaiheessa, mutta että ei niin kuin perinteiseen malliin. Ilkka Stauffer, nyt ei oikein tiedä, mihin vastaisi enää, niin kuin tuossa jo sanoin ensimmäisen
puheenvuoron jälkeen tämä haasteellisuus lisääntyy. Kun tässä puhutaan kehitysyhteistyöstä, kuitenkin tarkoitetaan kehittämistyötä, ja asiat ja käsitteet menevät lyövät vähän toisiaan korville. Ja tähän asti tehtyä mitään ei voi rinnastaa tähän. Me olemme 90-luvun puolivälistä lähtien lähtenyt siitä liikkeelle, että me tuomme ulkomailta projekteja suomalaisten yritysten toteutettavaksi. Eli evaluoidaan ja tarkastellaan ja etsitään rahoituskanavat ennen kuin kävellään suomalaisia yritykseen. Ja se viimeinen on se tärkein asia, joka pitää ymmärtää, että muuten ilman sitä sinne ei ole lainkaan asiaa, on partnerin valinta. Jos partneri on väärä tai sitä ei ole, emme me voi itse toimia siellä parikymmentä vuotta tuolla asuneena ja todella pop-markkinan nähneenä, niin se, että kuinka hyvin minä tunnen sen järjestelmän, minun täytyy se tuntea. Mutta mulla pitää olla partneri, joka hallitsee sen. Ja sen partnerin kautta toimimme ja sen kanssa yhdessä sitten siellä. Tuossa pop-markkinaa on kuvattu tällä kolmiolla. Kiitos Minna. Talousajattelussa siitä puuttuu se huntu ympäriltä, että missä on se markkinapotentiaali. Ja tässä mielessäkin poiketaan tämmöistä normaalista kaavamuotoisesta kuvasta tässä, että yleensä kun meillä harjoitetaan vientiä, niin meillä pyritään sen hunnun kuolemanlaakson yläpuolelle ja sieltä etsitään ja viedään vähän korkeammin jalostettua tavaraa kumppanin kautta. Nyt tässä on meillä aivan erinomainen tilaisuus ja Aasia on vähän huono vielä tähän. Se pitäisi olla Afrikka suomalaisen PK-sektorin kanssa. Mennä sieltä Bobin kautta, sen kolmion alareunan kautta sisään perustaa pitkäaikainen partnership tai joint venture ja lähteä vähemmistöomistajana paikallisen partnerin kanssa kasvamaan sillä markkinoilla, sillä vauhdilla kun se kasvaa. Kun verrataan tämän päivän Suomeen, niin se on yrityksillä aika hyvä juttu. Tuossa on muitakin asioita, mutta mä koitan pidätellä nyt tuonne iltapäivään asti, koska mä jaksan puhua kyllä. Mutta tämä on niin kuin kaiken kaikkiaan hyvä asia, tässä on hyviä malleja on olemassa, mutta tärkeintä on todella se, että se hanke, mikä syntyy tässä näin, niin sen tulee olla liiketaloudellisesti kannattavaa. Positiivista on se, että myös Siv sanoi samalla tavalla, että Finpartners voi olla mukana tässä. Myös on olemassa erilaisia muita ohjelmia, kuten Energy Environment Partnership. Sitten kehottaisin olemaan yhteydessä. Valitettavaa, että sieltä päin yleensä ei sitä huomata, mutta on tämä kuntien pohjoinen etelä yhteistyö hyvän hallinnon kautta. Siellä on sitä hanketarvetietoutta ja vaikka kuinka paljon mitään siihen liittyvää asiaa. Joo, iltapäivällä lisää. Kiitos. Hienoa, ellei jollain nyt ole joku oikein lyhyt terävä kommentti vielä, niin ehditään ottaa, mutta Tiina haluaa vielä vastata, mutta sitten päästetään Miikka ääneen ja tosiaan iltapäivällä on aikaa vielä runsaasti lisäkysymyksille. Mä haluan avata taustaa vielä Pajatin kysymyksen innoittamana. Me ollaan tehty tämä sen takia, että meillä, kuten kaikilla muillakin kansalaisjärjestöillä, ovi käy. Meille tulee erilaista yhteistyöehdotusta, erilaista myynti-ideaa. Kaikki on sellaisia, jotka pitäisi mennä kentälle ja pitäisi tehdä kentän ehdoilla. Me ei voida olla suomalaisten yritysten myynnin edistäjä meidän kentän suhteen, vaan me haluttiin ottaa tämä valtava potentiaali ja kysyntä haltuun, ja sen takia me rakennettiin tämä ohjelma, että me pystytään tekemään tämä niin, että tässä tulee aidosti win-win tilanne, että tämä tehdään tehokkaasti ja tämä toimii. Ja mä haluan nyt korostaa sitä, että vaikka tässä on puhuttu siitä, että me ehkä tulevaisuudessa tehdään uusia ja uudesta näkökulmasta ja muuta, niin nyt tämä ensimmäinen kerta, niin tämä tehdään jokaisen mukaan tulevan yrityksen ehdoilla ja yhdessä, niin hyvin kuin me pystytään. Eli tavallaan nyt niin kuin, jos teitä kiinnostaa tämä, niin älkää jääkö katsomaan sitä seuraavaa juttua. Se voi näyttää jo siltä, että se ei sovi teille, tai sitä ei tule ollenkaan siksi, että me ei saada tätä niin kuin pörkkimään ensimmäistä kertaa. Mutta mä haluan sanoa, että meillä on tähän siis
meidän globaali johdon sitoutuminen, meillä on tähän vahva sitoutuminen Intiasta, Sri Lankasta ja Suomesta, että se ei ainakaan siitä ole kiinni, etteikö tämä onnistus. Kansalaisjärjestöjä halutaan yritysten partnereiksi, koska me ollaan oltu siellä pitkään, meillä on voittoa tavoittelevia, meillä on kilpailijoita, me tiedetään se markkina tasan tarkkaan. Meillä on niin kokonaisista maista markkinatutkimuksia, jotka on paksuudeltaan valtaisia niin useista maista. Niin tämä on nyt se tapa. Et mulla on hirveän moni tullut sanomaan, että tämä on tosi kiva, voitaisiinko me tehdä jotain muuta. Niin nyt mä sanon julkisesti, että ei, kun me tehdään nyt tämä Weconomy Start niin hyvin kuin me osataan, ja me katsotaan, että onko tämä avain onneen. Ja sitten kun tämä on ohi, niin sitten voidaan miettiä muuta, mutta me toivotaan, että tämä ei ole koskaan ohi. Mä haluan jotenkin korostaa tätä siksi, että et tavallaan nyt on se aika. Nyt me laitetaan tähän kaikki, mä toivon, että tekin laitatte tähän kaikki. Ja tässä saattaa tulla semmoinen Team Finland -ponnistus, mitä ei ole ennen nähty. Joo, nyt Tiina sanoi sivulauseessa sellaisen hirveän tärkeän asian, mitä hän on ennen sanonut kauhean selvästi, mutta koska täällä on uusia ihmisiä myös, mikä oli tämä markkinatietous näistä köyhistä yhteisöistä, paljon yli sen, mitä on nämä kolme yhteisöä, mihin ollaan menossa. Eli tällä organisaatiolla, ja tämä on siis ollut mulle itselleni suuri yllätys, ja mä pidän sitä ihan mielettömänä mahdollisuutena yritysten näkökulmasta, niin heillä on näiden Area Development Programien takia hirveästi sellaista tietoa, mitä ei ikinä löydy niin kuin mistään virallisista tilastoista, mitä te ette ikinä tule saamaan minkään niin kuin paikallisen markkinatutkimuslaitoksen kautta. Eli tavallaan niin kuin teidän näkökulmasta katsottuna tietoa kulutuskäyttäytymisestä niissä yhteisöissä, joissa World Vision toimii, ja se ei ole pelkästään nämä teidän Intian yhteisöt, jossa sulla vilkkuu nämä kivat pallurat siinä alussa, vaan siinä on sitten tarpeen vaatiessa myös niin kuin muiden maiden vastaavista yhteisöistä tietoa. Että tämä on itse asiassa semmoinen niin kuin pieni kultakaivos, että jos mä olisin nyt niin kuin minkään kokoisen yrityksen vetäjä, mä olisin niin kuin heti, että hei tossa, että maksan parikymmentä tonnia pelkästään vaikka siitä. Että tämä on ehkä sellainen, mitä me ei nyt kukaan olla tultu sanoneeksi tarpeeksi selvästi, että tämä on jotakin hyvin, hyvin erityislaatuista. Ja tähän semmoinen kommentti vielä että itse kävin nyt joulukuussa ensimmäistä kertaa kyseisissä kohteissa ja tutustuin ADP-toimintaan, ja se on valtava avartavaa nähdä, miten hyvin World Visionin ihmiset on mukana ja sisällä siinä yhteisössä ja miten siellä toimitaan. Et se on kyllä niin kuin sillä tavalla kultakaivos, niin kuin Minna tuossa toi esille. Mutta vielä on... Skaalausmahdollisuus, joka tässä on globaalisti olemassa, mitä me haetaan. Ne onnistuneet ratkaisut, niin ne voidaan skaalata 100 eri maahan periaatteessa, koska World Vision toimii siellä ja on access niin kuin näihin markkinoihin. Että se on myöskin semmoinen ainutlaatuinen juttu, joka ei ole ehkä tarpeeksi tullut tässä esiin. Ja World Vision, jonka hallituksessa itsekin on mukana, niin on todella sitoutunut tähän näin. Ajattelisin yritysten kannalta, että kannattaa tosiaan miettiä sitä, että ei ole pelkästään tämä vuosi, vaan että mikä se sitten on se potentiaali myöskin tämän vuoden jälkeen. No niin. Me mennään varmaan nyt eteenpäin, vai mitä? Kyllä. Eli Miikka Niskanen seuraavaksi. Ja kysymyksille tosiaan on jatkossakin aikaa. Kiitos suuren syyn. Sä voit laittaa vaikka suuren syyn aamuun. Neljännen kerran hyvää huomenta. Ja todella paljon tervetuloa kaikille. Tämä on tosiaan, niin kuin on useamman kerran tänään jo sanottu, niin sellainen päivä, jota on jollain tavalla niin kuin visioitu ja haaveiltu ja unelmoitu sekä World Visionissa että meidän kumppanien kanssa jo hyvinkin pitkään. Tässä on nyt toteutumassa jotakin sellaista ja kristalloitumassa jotakin sellaista käytännöksi.
jota ollaan mietitty ja visioitu, että miltä se voisi näyttää, ja nyt se rupeaa tosiaankin näyttämään. Sekä täällä Suomen päässä että myöskin tuolla sitten meidän kumppanimaissa Aasiassa, Sri Lankassa ja Intiassa. Mä olen siis Miikka Niskanen ja mä vastaan Suomen World Visionin Aasian työstä. Ja niin kuin varmaan tässä nyt on tullut aika lailla ainakin implisiittisesti selväksi, niin Suomen World Visionin Aasian työ tarkoittaa työtä Intiassa ja Sri Lankassa. Eli erityisesti köyhyyden poistamista näissä kahdessa maissa, köyhimmissä yhteisöissä ja erityisesti lasten tulevaisuuden eteen. World Vision, Suomen World Vision toimii myöskin Afrikassa ja toimii myöskin Latinalaisessa Amerikassa, mutta Weconomy Start lähtee käyntiin Aasiasta, mun tontilta, ikään kuin voisin sanoa näin vaatimattomasti, ja sen takia mä oon itse ollut myöskin niin kuin ihan alusta asti näissä keskustelussa mukana, joita on BOP ja innovaatio- ja Weconomy-asioista käyty. Ehkä vähän myös semmoisena niin kuin kentän näkökulman inhorealistina välillä. Niin kuin Tiina kertoi, mä oon asunut melkein 10 vuotta Aasiassa itse ja toiminut siellä YK:ssa ja toiminut World Visionissa. Ja köyhissä yhteisöissä, kylissä, möyrinyt ja ollut ja tahinut byrokratioiden kanssa ja muiden kanssa. Ja oon tuonut sitä näkökulmaa näihin keskusteluihin, mutta silti itse uskon vahvasti siihen, että tässä on tekemässä jotain tosi järkevää. Mä muistan suunnilleen tasan 2 vuotta sitten, niin me oltiin aloitettu Aalto yliopiston kanssa ja muiden kumppanien kanssa pohdintaa siitä, että World Vision suomalaisena kansalaisjärjestönä voisi lähteä promotoimaan yritys- ja yksityissektorin niin kuin vahvempaa mukaanottamista kehitysyhteistyön todellisuudessa kentällä. Ja suunnilleen 2 vuotta sitten mä olin käymässä itse Intiaan ja Sri Lankan World Visionissa, eli meidän kumppanien luona heillä kansallisessa toimistossa nämä ajatukset matkalaukussani. Ja mua pikkusen lentokoneessa niin kuin vatsan pohjalta jollain tavalla niin kuin kouraisi. Mä oon semmoinen, kun mä reagoin vatsallani. Mä oon vähän kouri niin kuin vatsani pohjasta, että mä oon nyt menossa sinne Chennaihin ja Colomboon keskustelemaan meidän sikäläisten kumppanien kanssa ja puhumaan business- ja yrityssektorin osuuden vahvistamisesta. Tämä olisi semmoista, mitä Suomen World Visionin mielestä, tämä olisi meillä nyt niin kuin tässä ajatuksena. Ja mulla ei ollut oikeastaan minkäänlaista käsitystä, että miten nämä ajatukset otettaisiin vastaan. Ollaanko siellä arvelevia, kummastellaanko siellä, tuleeko jotakin semmoista ihan aktiivista, jotenkin vastustusta, että nyt mennään metsään. Nyt mennään pahasti metsään. Mutta se vastaanotto silloin 2 vuotta sitten oli ällistyttävä. Kun mä sanoin sanan base of the pyramid, niin sekä Intian että Lankan kansallisessa toimistoissa he alkoivat pitää mulle valtavan asiantuntevaa luentoa siitä, mitä base of the pyramid tarkoittaa. Ja kävi ilmi niin kuin 3,5 minuutissa, että kummassakin World Visionin kansallisessa toimistossa tiedettiin Base of the Pyramid-toiminnasta, sen järkevyydestä ja merkityksestä paljon enemmän kuin meillä. Ja oikeastaan se niin kuin hämmästyttävä, ilahduttava ja tähän päivään asti ainakin mua kantanut niin kuin vastaus oli se, että kuulepas Miikka ja sano tämä sun työkaverille Suomessa ja kumppanille Suomessa. Tämä on semmoinen avaus, mitä me on tässä aika kauan jo odoteltu. Että jostakin World Vision tukitoimistosta niin kun lähtisi kuulumaan tällaista ääntä. Tätä me on odotettu. Tällaiseen me ollaan valmiita lähtemään mukaan. Jos ette usko, saatte tämän seuraavan puolen tunnin aikana vielä kuulla 2 todistusta tästä. Eli mä oon oikeastaan tässä nyt niin kuin kirjekyyhkynä tai videokyyhkynä. Mä en ole esittämässä nyt niin kuin omaa esitystäni, vaan mä oon tuomassa muutaman esityksen pätkän, jotka on valmistettu meille ja teille Intian ja Sri Lankan World Visionissa tätä tilaisuutta varten. Ja tämä tyylikäs herra,
joka näkyy tuolla screenillä, niin hän on aika monelle meille tuttu täällä. Eli hän on Sri Lankan World Visionin kansallinen johtaja, Suresh Bartlett, joka on käynyt Suomessa pari kertaa näissä asioissa ja sen takia ehtinyt tutustua aika moneen teistä. Ja Suresilla itsellään, hän on kaksoiskansalainen, hän on Australian ja Sri Lankan kansalainen, ja hän on hyvin pitkä business- ja yksityissektorin niin kuin tausta takanaan, ennen kuin hän siirtyi kehitysyhteistyöhön. Ja Suresh on siinä mielessä mun mielestä erityinen henkilö, että tosiaankin hän osaa pitää päässään hyvin istuvaa ja vahvaa ja trendikästä bisneshattua. Toisaalta hän osaa pitää mun mielestä niin kuin erittäin lämmin sydämistä, viisasta, sitoutunutta kehitysyhteistyöhattua. Ja mikä aivan erityistä, hän pystyy pitämään niitä molempia hattuja päässään yhtä aikaa. Hello, my name is Suresh Bartlett, and I'm the National Director for World Vision in Sri Lanka. Unfortunately, my team has not been able to make it to Helsinki for this launch event today. But I just wanted to pass this message on to you because World Vision in Sri Lanka is committed to the Weconomy program that we are launching today. And along with our partners, World Vision Finland, World Vision India, Finpro, Aalto, and of course Tekes, we will all work together to ensure the success of this program that we are launching today. I want to give you some idea of World Vision in Sri Lanka. We've been here for almost 35 years. We are probably one of the largest non-governmental organizations working in Sri Lanka. We have a large presence with nearly 40 programs, long-term development programs currently operating in 20 of the 25 districts in Sri Lanka. And so we have a grassroots presence. We work with the base of the pyramid. We have good relations with government and the corporates in Sri Lanka. And we will be happy to facilitate this program and enable the partnerships here in Sri Lanka. I also want to assure you that we are looking forward to your visit here in Sri Lanka sooner, and we hope that many of you corporates will sign on to this program, and that and as a result of it we can open up new markets for organizations in Finland. This is a unique opportunity whereby we can come together to forge this partnership and help Finnish companies to access markets at the base of the pyramid and then ensure hopefully a profitable venture while still serving those who are the most vulnerable and the poor, helping them to overcome poverty as well. We trust that such a partnership will then lead to other opportunities for you when you are in Sri Lanka as well. And World Vision, as you know, has a large presence in almost 90 countries in many of the continents. And if we can make this work here in Sri Lanka, I'm sure we can probably replicate this model in other parts of the world, depending on where your priorities are. So I want to wish the program all success. I hope your deliberations will be fruitful, and we look forward to seeing you all soon in Sri Lanka. And I want to also continue to reiterate our commitment to the Weconomy program and wish it the very best in the future. Thank you. Näin siis rakas työtoverimme Suresh Bartlett. Ja hän haluaisi olla meidän kaikkien työtoveri, niin kuin tuosta hyvin kävi ilmi. Ja mun mielestä myöskin tässä on keskusteltu siitä, että onko sanotut vaikka Intia ja Sri Lankan World Vision sitoutunut ja halukas yhteistyöhön suomalaistenkin toimijoiden yritysten kanssa tämän Weconomin vuoden jälkeen. Niin kyllähän tuosta nyt paistui myöskin aika vahvasti läpi sen, että tämä ei ole mikään, niin kuin, tämä ei ole mikään lyhyt juttu, vaan tämä on semmoinen siis yksi linja,
jota kohti mennään, joka tulee ja on ja pysyy osana World Visionin työtä Sri Lankassa ja Intiassa kohti tulevaisuutta. Aikaa ei ole valtavan paljon, jota mä poimin tästä Sri Lankan työtoverini tekemästä esityksestä nyt muutaman slidin, tässä, jonka jälkeen mennään Intiaan. Sri Lankan kohdalla semmoinen asia, jota kovasti työtoverimme siellä haluaa nostaa esille, on se, että Sri Lankassa on sellainen tilanne, niin kuin myös moni tietää, että se maa on toipumassa tavattoman pitkään jatkuneesta sisällissodasta. Eli Sri Lankan kehitystä lamautti 10 vuosia sisällissota, jota käytiin niin kutsuttujen tamilitiikerien ja sitten paikallisen hallituksen välillä. Ja itse jos muistelen ihan niistä ajoista, kun aloin jotain tajuta, niin Sri Lanka toi mieleen TV- ja radiouutisista tamilitiikerit ja sitten Hikkaduva Beachin ehkä. Eli tämä oli se Sri Lanka-kuva, josta se mulla niin kuin lähti liikkeelle. Mutta sisällissota on saatu päättymään 2009. Ja tämä nähdään aivan oleellisena tämmöisenä niin kuin käännöskohtana sen suhteen, että tämän maan kehittyminen on nyt aivan toisenlaisella pohjalla kuin aikaisemmin. Ja kehitysennusteet Sri Lankan kohdalla on erittäin optimistisia. Tässä on muutamia indikaattorilukuja vuoden 2005 tilanteesta, vuoden 2010 tilanteesta ja sitten Sri Lankan hallituksen visioista vuoteen 2016. Ehkä ripeästi voitte muutaman sieltä poimia, mutta nämä kasvuvisiot ja uskomukset on kovasti positiivisia. Jos nyt katsotaan vaikka bruttokansantuotteen kasvuennusteita, jo kasvamista vuodesta 2005 tähän päivään ja kasvuennusteita vuoteen 2016, niin hyvin optimisesti asioihin suhtaudutaan ja tähän suuntaan Sri Lankan hallitus haluaa tätä maata kehittää. Näitä samoja lukuja koottuna käyrään. Eli tässä bruttokansantuotteen kasvuennustus ja kasvuuskomus, niin kuin Sri Lankan hallitus sen näkee. Ja Sri Lankan hallituksen tavoitteena on siis muuttaa vuoteen 2000 mennessä tämä maa, Sri Lanka, alemman keskitulon maasta keskitulon maaksi. Onko antanut oikea käsite? Mä oon psykologi. Eli mä tiedän, mitä on projekteja, ja mä tiedän, mikä on Oidipus-kompleksi, mutta mä en tiedä niin kuin monella kielellä. Mutta tästä on ihan varma, mutta varmasti ymmärrät, mistä on kysymys. Sri Lankan sisällissodan jälkeisen kehittymisen erityisiä kehittämistarvealueita on infrastruktuuri ensinnäkin. Sen näkee aivan selvästi, kun liikkuu Lankassa poissa niistä suurimmista, niin kuin suurimmista valtateista ja maanteista. Infrastruktuuri kaipaa todella paljon panostusta ja kehittämistä, ja siellä on tarpeita ja aukkoja runsaasti. Liittyen teihin, liittyen siis sähköön, veteen ja muuta. Toinen asia on terveyspuoli, terveyspalvelut, joiden taso on todella alhainen, suurimpia kaupunkeja lukuun ottamatta. Kasvatus- ja koulutussektori, asumissektori ja talot, joihin tässä aikaisemmin viitattu, on tosi tärkeä pointti myöskin meidän Suomen World Visionin tukemissa ohjelmissa. Erilaiset köyhien ihmisten elinkeinomahdollisuuksien tukemishankkeet ja sitten jäteongelma. Vähän tarkemmin, minkälaisiin asioihin tämän esityksen meille toimittaneet ihmiset Lankassa uskoo, että investointi kannattaisi, on puhdas energia, jäteveden puhdistus, edullinen asuminen, kestävä turismi, ICT,
terveyssektorien, klinikoiden kehittäminen, orgaaninen maanviljely, puhdas maanviljely, joka muun muassa on meidän Suomen World Vision tukemissa ohjelmissa valtavan tärkeällä sijalla ja aika hyvin menestyykin. Ja samoin sitten nuorten ammattikoulutus. Tiina Saukon esityksessä jo näytettiin, että World Vision toimii, Sri Lankan World Vision toimii käytännöllisesti ympäri maata. Ja mä voin nyt näyttää, missä ne Suomen World Visionin tukemat ohjelmat, kaksi ohjelmaa Lankassa on. Kiitoksia, mä sain karttakepinkin. Eli Ehetuvavan ohjelma, joka toimii nyt 4 vuotta, on täällä sisämaassa maanviljelys, karjanhoitopainotteinen yhteisryppäs siellä. Ja meidän toinen ohjelma on täällä Kalpitian niemellä, joka on valtavan kaunis alue Länsi Sri Lankassa, mutta tavattoman köyhä, tavattoman karu, ja se kärsii muun muassa pohjavesien likaantumisesta. Suuri osa meidän köyhien yhteisöiden perheistä asuu esimerkiksi bambuista ja palmunlehvistä rakennetuissa, kyhätyissä tämmöisissä asumuksissa, jotka kuivalla kaudella helposti palaa ja sadekaudella luhistuu. Eli meidän alueiden lasten kodit palaa ja luhistuu. Eli tässä yksi keskeinen huoli siellä. Ehetuvevan alueesta, siis mikä on tuolla keskellä maata, niin siellä on semmoinen yksi erityinen haaste, joka oli mullekin uusi ennen kuin tutustuin Sri Lankaan. Eli kun kysytään Ehetuvan asukkailta, että mitkä teidän kyljen ja yhteisöjen kehitystä erityisesti haittaavat, niin toinen on rankkasateet ja tulvat, toinen on villielefanttien hyökkäykset. Tosi suuri haaste, koska ihmiset tällä alueella on pikkuhiljaa siirtynyt asumaan sellaiselle seudulle, jotka on aikaisemmin ollut elefanttien kulkureittiä. Eli mä nyt en ihan tarkkaan muista tämän meidän osallistujien joukon taustoja, mutta jos täällä on elefanttiasioihin paneutunutta suomalaista asiantuntemusta tai jotakin sinne päin, niin tällaisellekin löytyy todella vahva tilaus Ehetuvavasta. Tässä vielä lopuksi muutama esimerkki niistä, siis tämmöistä Base of the Parliament-nimisestä tyyppisestä toiminnasta, jossa Sri Lankan World Vision on ollut mukana jo. Eli maisin viljelyyn liittyen Prima Ceylon yhtiön kanssa, Milko-yhtiön kanssa, on ollut maidon tuotannon kanssa vahvaa yhteistyötä, ja sitten Cargill-yhtiön kanssa vihanneksiin liittyvää jo aika lailla pitkälle skeilautunutta yhteistoimintaa. Sitten jatketaan vähän samalla tavalla. Ilman muuta. Ehetuvavassa oikeastaan ei. Et Ehetuvavan alueella tuolla sisämaassa niin erityisenä toiveena esimerkiksi World Visionin sikäläinen ohjelmanjohtaja niin toivoo, että voisi saada tukea tämmöiseen niin kuin maataloustuotteiden jatkojalostukseen. Tavallaan, että ne maanviljelijät ja karjanhoitajat ja muut vois sillä tavalla jalostaa siellä omissa yhteisöissään tuotteitaan paljon pidemmälle. Että saataisiin tähän niin kuin osaamista ja teknologiaa. Että semmoinen puuttuu sieltä. Kalpitian alueella on suolateollisuutta esimerkiksi. Et suolatehtaita. Kalajalustusta kyllä. Kyllä taitapi olla. Kyllä. Ja sillä tarvetta ainakin olisi sille. Ja kasvava turismi. Eli siitä Kalpitian niemestä
Kalpitian niemestä Sri Lankan hallitus toivoo tulevan tämmöisen, toivottavasti ei pattajan, mutta kuitenkin tällaisen niin kuin sikäläisen turistihubin oikein. Juuri niin. Eli jossain määrin meidän ohjelmat sisältää yrittäjyyskoulutusta. Eli esimerkiksi on naisia, jotka opiskelee siis ompelijoiksi vaikka. Ja heitä tuetaan sitten niin kuin, oman firman pystyttämisessä. Ja monesti pullonkaulahan on markkinointi. Et näissä on kaikissa pullonkaulalla markkinointi erityisesti. Et tämmöistä niin kuin aihiota meillä on, mutta sillä olisi tilaa paljon enemmän vielä laajemmassa skaalassa. Ihan varmasti, kyllä. Joo. Kyllä. Tytti. Maailmanpankin lukua tosiaan lisätä, että tuossa oli niitä optimistisia oman hallituksen toiveita. Maailmanpankin lukien mukaan Sri Lankan talous on kasvanut 8% vuonna 2010 ja 8,3% 2011. Että alku on aina siellä, se olisi pelkää toimintaa. Sri Lankasta olisi mukava keskustella tässä muutama tunti. Mutta lounasta on myöskin toisaalta viehättävää saada suhteellisen pian. Eli mutta meillähän on tässä vuosia aikaa keskustella ainakin sekä lankaan liittyvistä ihanista asioista että haasteista ja ehkä iloitakin asioista, joita yhdessä niin kuin kehitämme ja löydämme lankassa. Eli tämä on sillekin kickoff. Mutta kävästäänpä Intiassa ja katsotaan, mitä meidän veljemme Ronald John puhui meille ymmärtääkseni perjantaina Mumbaissa. Tämä videonpätkä on teknisesti pikkusen heikompi kuin tuo edellinen, mutta eiköhän veli Ronaldin sanoma mene perille, jos ääni kuuluu. Eilen ei kuulunut, mutta tästä. Hello everyone, greetings from India. Hi, I'm Ronald John, working for World Vision India. I'm heading the cross-sector partnership initiatives in World Vision India. I would like to welcome all the Finnish companies for this Weconomy Start project. It's indeed a great pleasure and a privilege to be associated with Finnish companies through this Weconomy Start project. We are going to launch this project in the central part of North India, which is called Indore. This city is also known as the commercial capital of the state Madhya Pradesh. We are grateful for being associated with the Weconomy project, and we know that this Weconomy project aims to guide and provide support to the Finnish companies in order to co-create sustainable model and benefit the BOC communities. There are issues in Indore which I would like to highlight in this meeting. There are issues of drinking water, waste management, unemployment, livelihood. There is a great opportunity to come and work with us in India, which provides the platform to co-create models under inclusive growth. I would like to invite all the Finnish companies to India in Indore to come and work alongside BOC communities to bring transformation in the lives of communities, co-create sustainable model to impact the lives of people. I want to thank World Vision Finland. I want to thank Finpro
the case Aalto University in helping us to do this Weconomy Start project and launch it in India. Thank you so much. We would be happy and be assured of all the support and cooperation for this project. And I wish and I hope that this project would create a lasting impact and change in the lives of people whom we work with. Thank you so much. Ajatuksena oli vielä esittää muutama PowerPoint slide, jotka myöskin Ronald ja hänen tiiminsä Intiasta meille lähetti, mutta itse asiassa hän sanoi jo lähes kaiken, mitä niissä slaideissa on. Hän nosti esille ne kaikista tärkeimmät kohdat, jotka liittyvät siihen meidän kohdealueeseen, niin mahdollisuuksiin, joita Indoren kaupungissa Intiassa meillä on. Samoin myöskin Juha-Erkki ja Tiinakin on Indoren tänään jo viitannut. Eli olkoon tässä nyt sitten, jos ei piste, niin pilkku. Ja kickoff myöskin meidän yhteisellä keskustelulla liittyen mahdollisuuksiin Intiassa. Kello on varttia oli 12. Lounasta on aikaa. Kiitos Miikka ja noihin Intian kalvoihin, jos sieltä jotain vielä halutaan katsella, niin tosiaan meillä jatkaa lounaan jälkeen Katja Haukipuro Finprosta, niin hän puhuu nimenomaan näistä talous- ja kasvuluvuista ja sen vielä Intiasta. Haluaisin sanoa, että jos tähän esityksen pätkään, jota mä tässä itse niin kuin fasilitoin, jos tähän liittyviä kysymyksiä teillä on, niin niitä voitte laittaa mun nimellä tuonne kysymyslaatikkoon, tai sitten tuossa on mun e-mail-osoite. Eli jos näihin Intiaan ja Sri Lankaan liittyviin kohdeasioihin liittyy kysymyksiä, niin laittakaa ne mulle. Ja mä sitten etsin niille sopivan vastaajan. Hyvä, eli nyt siis on lounastauko ja se tarjoillaan tuossa viereisessä rakennuksessa. Tuosta aulasta lähtee ihmisiä ohjaamaan, eli se on siellä lämpömiehen kujalla, missä tämä tilaisuuskin piti olla, mutta suuren osanottajamäärän takia siirrettiin tänne. Ja jatketaan täällä sitten tunnin päästä. Ja sen vielä sanoin iltapäivän ohjelmasta, eli Katja Haukipuro tosiaan Finprolta aloittaa sen ja sitten siinä on tällainen workshop-henkinen lopetus ja haluan vain painottaa, että se on tiivis kokonaisuus sekin, eli siinä on tarkoitus vähän päästä tekemään sitä co-creationia ja keskustelulle aikaa, eli toivottavasti mahdollisimman moni pääsee jäämään myös siihen iltapäiväosuuteen. Hyvä, ei muuta kuin syömään.